Kysytäänpäs kerrankin, millä maalarimestari itse maalaisi oman talonsa. No Eki, mitä sanot? Tämä on helppoa. Huolellisen pohjatyön jälkeen vedetään ulkopohjaa, pintaan akryyliulaa ja kestää. Ei sulta kuule yhtään ylijää. Kaupasta saa. No, ottiks voimille? No ei, kun on tota Jonseren poveria. Tässäkin yli 14 heppa. Hae nyt poveria pihatöihin Jonseret erikoisliikkeestä. Jonseret poveria. Astu laivaan Savonlinnan satamasta. Maisemaristeilyjen lisäksi vakioyhteydet Punkaharjulle, Rauhalinnaan, Kuopion ja Lappeen rantaan. Lisää vinkkejä Savonlinnan lomaseutuesitteessä. Jonseredit myy ja huoltaa koneliike E-Olenius Helsinki, Espoon Saha- ja Puistokone, Bema Center Karjaa ja Tammisaari, Porkkalan Pienkone Kirkkonummi. Jonseredit myy ja huoltaa Asrex Lohja, I-Nyvon Loviisa, Sääksjärven huolto- ja konepalvelu Mäntsälä, Tuusulan Pienkone. Rivera. Koko perheen kesäkeskus Rivera on avattu. Puuhamaa on Suomen suurin ja monipuolisin koko perheen retkipaikka. Kesän uutuuksina mininikrot, satuveneet ja paljon muuta. Puuhamaa on jännä paikka. Puuhamaa on iloinen. Sellainen on Puuhamaa. Laatukehyksiä Pokamarkkinoilta. Tavallista paremmin alennuksin. Tule silmäasemalle. Hyvä liivi. Ei upaa. Liivit päälle, suomalaiset. Ainutlaatuinen kisatapahtuma Lahdessa. Elokuussa yli 2000 huippu-urheilijaa kohtaa monissa eksoottisissakin lajeissa. Tule, näe, koe. World Games. No, miltäs nyt näyttää? Ei piuhan piuhaa. Seuraamaan La Course de la Hope -kilpapurjehdusta, jonka tukee Euroopan unioni. Koe purjelaivojen Tenho Helsingin satamassa 18-82. päivä kesäkuuta. Nyt päiväksi risteilylle Ahvenanmaalle. Koko perheen paketti edullisesti Siljalta.